Moikka! Me ollaan tällä kertaa täällä Tampereen Työväen teatterin edustalla tämän teatterin johtajan Maarit Pyökärin kanssa ja hän kertoisi tällä kertaa terveiset päättäjille. Hei! Suomalaiset rakastavat teatteria. Yli 4 miljoonaa suomalaista käy vuosittain teatterissa. Teatteri ja muu taide pitää huolta suomalaisten identiteetistä, hoitaa meidän kansakuntamme hyvinvointia ja terveyttäkin. Siitä on monia tutkimuksia. Lisäksi se auttaa meitä viihtymään, tarjoaa meille uusia virikkeitä ja upeita asioita meidän vapaa-aikaamme. Siksi, hyvät päättäjät, mä pidänkin erittäin tärkeänä, että te huomioisitte tämmöisen seikan, että Suomen 54 miljardin budjetista vain 0,8% kohdistuu taiteelle. Se on äärimmäisen vähän rahaa, mutta se on taidealojen säilymiselle ja taiteen kukostamiselle täydellinen välttämättömyys. Suhteellisuutta, kiitos. Kiitos paljon näistä erittäin tärkeistä terveisistä. Kiitos. Oliko parempi?